Ootteko kuulleet, että edorivaalit käydään nyt syksyllä? Asettautukaa ehdolla tai vähintään äänestää. Se on helppoa. Ja miksi kansi ainakin äänestää? No ensinnäkin pääsette vaikuttaa Treyn asioihin, mutta meillä on myös bonus. Eli jos me saadaan äänestysprosentti 40 tai sen yli, niin meidän pääsihteeri Adam ajaa pälvikaljun ja sitten saatte materiaali siitä. Eli siinä on yksi täky vielä lisää tähän. Cool beans. Cool beans. Ei cool beans. Hän on raukka. Moro! Mun nimi on Mikko ja mä opiskelen informaatiotutkimusta. Tänään Ude kyläilee Treyn luona. Kenenkäs vieraana me saadaan tänään olla? No moi Mikko, mä oon Noora, journalistiikan opiskelija nyt 5. vuotta, mutta Treyllä tänä vuonna puheenjohtajana. Moikka, mä oon Rolle. Mä oon 3. vuosikurssin biolääketieteen tekniikan opiskelija ja Treyn hallituksessa mä oon VPI:nä ja järjestösektorilla. Oikein mukava tutustua. No, miksi Tampereen ylioppilaskunta? Eikö uusi Tampereen yliopisto kaipaa mainintaa itsestään? No, jos me oltais vaikka Tampereen yliopiston ylioppilaskunta, niin sehän oli Tamyn vanha nimi, niin ei vitsitä sitä pölleä, jos se olisi kuin Tampereen uuden yliopiston ylioppilaskunta, se olisi tosi outo. Niin mun mielestä lyhyt on kaunista, niin Tampereen ylioppilaskunta ideis. Just näin. Trey tekee vähän kaikkea, mutta mitä käytännössä teette? Millaisia palveluita ja muita tarjoatte? No, Treyhän tekee ensinnäkin edunvalvontaa, mutta myös edistää yhteisöllisyyttä ja järjestötoimintaa täällä Tampereella. Haluatko jatkaa? No, tehdään oikeastaan töitä opiskelijoiden etujen eteen. Sitten meillä on jäsenpalveluita ja tapahtumia ja tosi paljon laajasti kaikkea. No, Trey tekee vähän kaikenlaista, niin millaista käytännön toimintaa teette? Millaisia erinäköisiä palveluita ja toimintoja teillä on tarjolla? No, meidän päätarkoitus on tietty tehdä edunvalvontaa, mutta myös edistää järjestötoimintaa ja yhteisöllisyyttä täällä Tampereen yliopiston vaikutuspiirissä. Joo, ja sitten meillä on erilaisia tapahtumia ja koulutuksia, mitä tarjotaan opiskelijoille. Culture valueita annetaan lisää, kun me tehdään lisää hyviä tapahtumia. Joo. Tai kun me kuvattiin sitä Treykössä pari viikkoa sitten, ja sitten aina joka klipin lopussa Inka oli sille nice. Niin mulla tekee vielä nice. No, mitäs me opiskelijat päästään sitten vaikuttaa siihen, että mihin meidän verorahoja käytetään? No, meidän ylinpäättävä elin Treyssä on edustajisto, joka vähän niin kuin vastaa Suomen eduskuntaa, ja siellä päätetään Treyn isoista linjoista, budjetista, linjapaperista, ylipäätään meidän toiminnan suurista linjoista, niin se on varmaan paras kanava vaikuttaa Treyhyn isosti, mutta myös tietysti täällä hallituksessa pääsee vaikuttaa, mitä tehdään. Joo, ja meillä on edustajista vaalit tänä vuonna, niin siellä pääsee vaikuttamaan. Eli asettautukaa ehdolle tai vähintään äänestäkää, niin se on helppo tapa vaikuttaa. No, usein kuulee Treyn tekevän edunvalvontaa ja te vähän sitä mainitsittekin jo tossa, niin miten tää näkyy opiskelija-arjessa, mutta myös täällä toimistoarjessa? No tosiaan, Treyhän tekee edunvalvontaa monella eri tasolla. Vaikuttaa yliopistoon, vaikuttaa kaupunkiin, vaikuttaa kansallisesti, eli tosi monenlaisiin asioihin. Opiskelijatkin pääsee tekemään edunvalvontaa vaikka hakemalla hallinnon opiskelijaedustajiksi, eli hallopedeiksi. Niitä toimii tiedekuntaneuvostossa, koulutusneuvostossa, muutoksenhakulautakunnassa, konsistorissa, siis tosi monella eri tasolla. Ja siellä pääsee itsekin vaikuttaa siihen, millaista yliopistossa saa opiskella. Meillä on monia työntekijöitä ja hallituslaisia, jotka tekee päivittäin duunia sen eteen, että opiskelijoille olisi parempi olla täällä. Joo, ja tosiaan aika paljon siitä edunvalvonnasta on semmoista trust me bro, että kyllä me hoidetaan teidän asioita, mutta ne tapahtuu keskustelut suljettujen ovien takana, niin ei välttämättä kaikesta aina pysty viestiä eteenpäin. Mutta meillä on sitten erilaisia voittoja, kuten jatko-opiskelija on saatu se VR-alennusta kansallisella tasolla ja myös kansallisella tasolla sitten vaikuttaa Sylli, mikä on meidän kattoorganisaatio.
joka hoitaa edunvalvontaa. Kuulostaa kyllä tosi laajalta toiminnalta. It is. Trust me, bro. No, miksi Treyn palvelutiskit sitten muuttaa jatkuvasti? Ja pysyykö se mahdollisesti tänä ja ensi vuonna sitten paikoillaan vihdoin, että löytäisi sinne teidän palvelutiskille? Joo, nehän on muuttunut vaan paremmille paikoille, eli nyt sinne löytää helpommin ja nyt veikkaan, että ne pysyy paikoillaan. Eli tervetuloa käymään! No, Trey tuntuu meille opiskelijoille kuitenkin vähän etäseltä, niin miten pääsee tutustumaan tai osallistuu teidän toimintaan? No ensinnäkin pitää seuraa Instassa, että siellä meillä tulee kaikenlaisia tiedotuksia meidän meisinkeistä ja mitä me tehdään, mitä nyt tapahtuu. Mutta sitten meillä on erilaisia toimielimiä, meillä on kollektiivi, mikä on tapahtumatoimikunta, ja sitten meillä on järjestöaktiiveille suunnattuja semmoisia toimielimiä, kuten syndikaatti, hovi, mitäs muuta? Kupillinen kopo esimerkiksi. Joo. Sitten edustajisto, silleen pääsee myös osallistumaan Treyn toimintaan. Ja no hallitukseen voi aina hakea, että tervetuloa, täällä on ihan mukavaa ollut tehdä duunia. Ja järjestöaktiiveille vinkki, että jos haluaa, että Trey edustaa teitä tai edustaa jossain rastikierroksella, niin sekin auttaa päästä tutustumaan ylioppilaskuntaan paremmin. Mikä on teidän lempitapahtuma? Onko se A. Fuksisuunnistus, B. Vuosijuhlat, C. Järjestöstartti, D. Suomen suurin vappu vai E. Joku muu? Mikä? Saa perustella. No mun ehdoton lemppari on noista varmaan Suomen suurin vappu. Ja se ei tietty ole vaan yksi tapahtuma. Niin jos mun pitäisi sieltä oikein nyt niin mietiskellä ja valita, niin mä ehkä ottaisin sen ihan ekan tapahtuman eli vappu-kick-offin, koska se voi aina olla jotenkin semmonen rento tunnelma, semmonen odottava tunnelma, että vitsi nyt se vappu alkaa, että pääsee meisinkeihin mukaan. Niin No mulla on varmaan pakko sanoa järjestöstartti, muuten mun oma sektori suuttuisi mulle, mutta on se myös aivan huikea tapahtuma. Suurin koulutustapahtuma, mikä meillä on, ja siellä pääsee heti niin kuin tutustumaan järjestötoimintaan aika laajasti. No, meillä UDK:ssa on tarjolla tämmönen Game Studies maisteriohjelma, niin kysymys liippaakin sitä, että miten pelitutkimus näkyy Treyn toiminnassa? No, Treyltä voi lainaa lautapelejä esimerkiksi, eli silleen pelit liittyy meidän toimintaan, ja sitten meillä on tulossa tämmönen mysteerisalkku pakohuonepelimäinen systeemi, niin se on kans semmonen, mitä voi tulla vaikka tutkimaan tänne, että miten se toimii. Joo, ja tosiaan sitten tää yhteiskuntallinen ilmiö, mikä on syntynyt, että asiat pelillistyy koko ajan enemmän ja enemmän, niin sekin näkyy meissä vähän, että meillä on esimerkiksi nakkeilusta saa haalarimerkin, tai muista toiminnastakin saa haalarimerkin. Aina saa haalarimerkin. Se on tolleen pelillistetty, että saa palkintoja, kun tekee jotain. Hei, oikein suuret kiitokset, että päästiin kyläilemään tänne Treyn toimistolle. Kiitos Noora ja Rolle, että avasitte ovea meille opiskelijoille ja vähän palotitte myös toimiston arkeen. Kiitos teille, että tulitte tänne vierailulle ja kyllä tänne aina saa tulla kuputtelemaan niin kyselee nyt miten menee ja varsinkin tulla nykäiseen hihasta, jos näette meitä, että meillä on nämä Trey-takit usein päällä, niin tunnistaa ainakin, että noi on Treytä, että nyt voi mennä kiusaan niitä. Mut joo, kiitos munkin puolesta. Joo, kiitos. Ja ottakaa meidän kanavat seurantaa ja tutustukaa ylipäätään ylioppilaskuntaan. Ja ei muuta kuin kiitti. Kiitti. Nähdään ensi jaksossa. Nice. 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 Hyvä semmoinen luonnoton asento täällä. Mulla on tässä oikein mukava. Mä siis tässä vaikka 3 tuntia.